Iltapäivää. Olen Robert Arntzil ja kollegani Timo Spangar on täällä Puimalassa tässä iltapäivällä. Puimalahan on tämmöinen vuoropuhelukonsepti. Nimestäkin voi päätellä, että siellä puidaan jotain. Ja nyt puidaan jyviä akanoista, eli tämän lapsivaikuttavuuden, lapsiperhevaikuttavuuden teemasta. Meillä on tämä iltapäivä menee sillä tavalla, että meillä on kaksi tapausta. Meillä on ensin Lahti ja sitten Kokkola. Ja kumpikin vuorollaan tulee tänne edustajiensa toimesta Timo ja minun jututettavaksi. Ja teidän tehtävänä siellä on herkästi kuunnella, mitä teidän kollegat kokemuksistaan kertoo. Ja kun me on nämä tapaukset puitu, niin sen jälkeen me aletaan porukalla puimaan, mitä tästä vertaisoppimisen ja teemojen ja niin edelleen mielessä voi kotiin viemiseksi ottaa. Että ihan siinä kahvin jälkeen siellä iltapäivän lopussa on meillä enemmän semmoista yhteenvetoa näistä viesteistä, ja meillä on siinä semmoinen pikkuinen idea, millä tavalla sen vois tehdä. Eli tervetuloa tähän Puimalaan, ja saanko mä pyytää Lahden porukat jo tänne istumaan meidän kanssa. Ja tämä alkaa, tämä Lahden keissi, tämmöisellä lyhyellä videopläjäyksellä sieltä Lahdesta. Ne, jotka on tuolla verkossa kuuntelemassa, te ette valitettavasti sitä näe, kun ei ole sellaista lupaa, että sen voisi tuonne striimata. Eli tämä on hyvin lyhyt video, mutta palaamme siis kaikki porukalla tämän asian ääreen ihan hetken päästä. Eli mennäänpä sinne Lahden maailmoihin. Jep, me ollaan siis Lahdessa ja teillä on varmaan jollakin teistä joku story tästä videosta ja sen taustasta, niin me voitaisiin aloittaa siitä, että vähän kerrotte siitä, että mistä siinä oli kysymys, ja lähdetään sitten sinne Lahteen enempi seikkailemaan. Toi video oli... Sori vielä, että esitelkää ittenne ja se tehtävänne, kaikki ei tunne, aina kun ensimmäisen puheenvuoron, ja myös teillä kun aikanaan, niin sanokaa kuka olette ja mistä ja mitä teette, niin me ollaan niin kuin kartalla, että mistä kulmasta aina kommentti tulee. Ole hyvä. Joo, eli mä oon Suvi Lappalainen, Lahdessa olen lapsiystävällinen kuntakoordinaattori, niin siinä roolissa nyt sitten täällä muitakin hommia lasten ja nuorten hyvinvointin tiimoilta kyllä on. Ja toi video, mikä tuossa nähtiin, niin se oli siis tehty meidän kaupungin oppilaskuntien hallitusten koulutuspäivien jälkeen. Eli meillä on aina lokakuussa kaikkien koulujen, oppilaskuntien, hallitusten yhteiset koulutuspäivät. Niitä on niin paljon niitä oppilaita, että 4 päivää siihen menee, kun erikseen on yläkoulut ja alakoulut. Ja yhteensä noin 550 oppilasta meidän oppilaita siellä on mukana. Et meillä on tuollainen 10 200 oppilasta yhteensä, eli aika iso joukkoa koskee. Ja siinä noi alakoulun oppilaat Renkomäen koulusta kommentoi sitä, viime vuoden, eli 2015 vuoden päivien jälkeen, että mitä he olivat siellä tehnyt ja kuulleet ja mitä toivoisitte seuraavalle vuodelle. Ja semmoisessa tilanteessa oli tämä tehty. Haluaako joku muu vielä tästä todeta jotain? Me voitaisiin sitten lähteä ihan vaikka sinun kokemuksia, ajatuksiin siitä, että miten tämä Lahdessa tämä lapsiystävällisyys ja vaikuttavuuden arviointi on mennyt eteenpäin. Et jos ajattelet omaa työtäsi, niin
Mikä sua nyt on erityisesti ilahduttanut siinä, että tämä on mennyt niin kuin eteenpäin ja onko sitten jotain, joka ei ole mennyt eteenpäin? No kun me aloitettiin 2014 tämän lapsiystävällisen kunnan kanssa, niin ollaan menty siinä mielessä eteenpäin tosi paljon, että meillä oli noi oppilaskunnan hallitusten jäsenet, jotka on koulutettu mitä lapsen oikeuksista ja osallisuus ja muita lapsiystävällisiä teemoja, mutta sen lisäksi meillä on koulutettu varhaiskasvatuksen työntekijät, ala- ja yläkoulujen opettajat, on ollut eri koulutukset heille, meillä on kaikki nuorisotyöntekijät on koulutettu taas ihmisoikeuskoulutuksissa ja meillä on kaikki rehtorit saaneet lapsen oikeuskoulutuksen ja oikeastaan hyvin laajasti niin kuin kaikki, jotka työskentelee lasten ja nuorten kanssa, niin on samanlainen tavallaan se perusta sille, myös niille vaikutusten arvioinnille. Et sehän ei lähde koskaan tyhjästä. Et mun mielestä on tosi tärkeää, että se näkemys siitä, että mihin se kaikki pohjautuu ja perustuu, niin se on kaikilla suurin piirtein sama. Mites muut tahot kuin sellaiset, jotka on suoraan tekemisissä tämän niin kuin lapset, nuoret, perhe jutun kanssa? Onko ne niin kuin, kuinka jyvällä näistä kehityksistä? No mä luulen, että muuten aika hyvin, että sellainen tiedottaminen, että meillä kaikki lahtelaiset asukkaat olisi tietoisia vaikka siitä, että me ollaan lapsiystävällinen kunta ja toimitaan, niin ei ehkä ole niin hyvin olla onnistuttu siinä. Ja koska kuitenkin ihmisillä on aika erilaisia näkemyksiä, että mitä se lapsiystävällisyys tarkoittaa, ja kyllä niitä kysymyksiä aina kuulee, että miten voi olla lapsiystävällinen kaupunki, jossa vaikka joku koulu lakkautetaan tai jotain muuta sellaista. Että koska se on kuitenkin, kun itse ajattelee niin, että lapsiystävällisyys ei ole vain rikkaiden niin kuin etuoikeus, oli ne sitten kyse sitten perheestä tai kaupungista tai kunnasta. Että sitä tarkemminhan täytyy niitä vaikutuksia kaikille teoille arvioida, mitä vähemmän sitä rahaa on oli sitten perhe tai kaupunki. Niin tavallaan kun se lapsiystävällisyys minun mielestä tulee sitä kautta, niin ehkä se viesti niin kuin meidän kaupunkilaisille, niin siinä olisi terävöittämistä. Okei, sä oot nyt avannut pelin, niin mennäänpä seuraaviin ääniin tässä. Haluatko sanoa lopuksi jotain vai aloitetaanko tuolta? Joo, oikein hyvää päivää vaan kaikille. Mun nimi on Lassi Kilponen ja tosiaan oli puhetta esittäydytään ensiksi. Mä toimin meillä sivistystoimialalla vastuualuejohtajana ja meidän vastuualueelle kuuluu kaikki varhaiskasvatuksen, perusopetuksen ja nuorisopalveluiden asiat. Eli tätä Suvin äsken kuvaamaa voisi vielä ehkä sille jatkaa, että tosiaan mun mielestä on enemmän kysymys niin kuin sellaisesta kulttuurisesta asiasta, jonka niin kuin edistäminen ja tekeminen vie aikaa ja vaatii paljon keskusteluja. Ja tuohon sinun kysymykseen, että miten muut ovat tietoisia ja miten ovat mukana, niin näkisin tässä juuri sellaisia niin kuin vaiheita, että se semmoinen perinteinen oppilaskunta, osallisuuskulttuuri kouluissa, niin sillähän on tietysti ollut sijansa suomalaisessa kouluelämässä tosi pitkään, mutta sitten kun tullaan sieltä lapsen ja nuoren yhteisön näkökulmasta siitä viitekehyksestä ulommaksi, niin nyt tämä kulttuurinen muutos on tässä menossa, että jos puhutaan lapsiystävällisestä kunnasta, niin sitten täytyy lähteä kyllä kaikkien eri toimijoiden ja kuntalaisten ja yhteisöjen pohtimaan, että mihin tämä meitä velvoittaa ja mitä tämä tarkoittaa. Ja tuolla matkalla ollaan ja nimenomaan siinä, että siinä on mun mielestä kaksi elementtiä, että täytyy niin kuin kaikkien eri toimijoiden, ajatellaan vaikka jotakin lautakuntaa tai valtuustoa, niin tulla tietoiseksi siitä, että mitä tämä käsite tarkoittaa ja mikä siinä on se ydinajatus. Ja sitten toinen latu siinä, tehdä systematiikkaa siihen toimintakulttuuriin niin, että lapset ja nuoret on edelleen keskiössä ja nimenomaan heidän oikea niin kuin vuorovaikutusfoorumiinsa siellä. Mutta sitten kaikki, jotka heidän asioihinsa vaikuttavat, muun muassa päätöksentekijät, niin ovat tietoisia ja on luotu struktuuria ja systematiikkaa siihen, että tuodaan näitä eri niin kuin tulokulmia ja tuloksia, tavoitteita tai riskejä näkyväksi, joka voi synnyttää sitten semmoista yhteistä toimintakulttuuria siihen, että mitkä on meillä Lahdessa niin kuin olennaisia asioita, joita meidän pitää ottaa huomioon niin kuin tulevaisuutemme hyväksi. Että siitä tässä minun mielestä on kysymys, ja ei tosiaan voi niin kuin sanoa, että se on tossa ja tossa, vaan kulttuurinen juttu, johon sisältyy paljon erilaisia asioita.
Mutta tota, mä annan mikrofonin tästä tuonne Johannalle seuraavaksi. Oliko sulla Timo joku kysymys? Joo, eikö mä vaan kiinnitin huomiota siihen, että sä määrittelet tuolla tavalla aika kokonaisvaltaiseksi sen toimintakulttuurin. Ja, niin voisi puhua myös arvoista yhtä. Arvoista, joo. Joo. Että jos sä nyt itse ajattelet sitä kuljettua matkaa, niin missä te menette nyt? No yksi voisi olla tämmöinen kiinnike, että kaupungin talousarviokirjassa lukee, että tämä ennakkovaikutusten arviointi tai lasten ja nuorten hyvinvointivaikutusten arviointi tulee osaksi päätöksentekoa. Mm-hmm. Minusta se on paljon. Ja nyt me tehdään sitä ja me ollaan tehty yksi iso valmistelu, tämmöinen kokonaisvaltainen lapsia ja nuoria koskeva valmistelu, jossa on menty niin kuin tota latua ja nyt toivotaan, että kaikki hyppää meidän kyytiin. Se on erittäin niin kuin iso juttu tässä, että siirrytään siihen että katsotaan noita lapsen oikeuksien sopimuksen asioita juuri niin kuin Esa Aivonen tässä aamupäivällä toi esille. Ne on siellä se huoneen taulu ja sitten sen jälkeen menetelmällisesti eteenpäin. Että tässä niin kuin päätöksenteossa on tämmöisiä ikään kuin sillanpääasemia. Joo, kyllä. Ja siis, me ollaan huomattu semmoinenkin, että tämä systematiikka tuossa ennakkovaikutusten arvioinnissa johti siihen, että me lopputulos oli, että me ajateltiin, että ensi kerralla ei tehdä tätä erikseen, vaan aloitetaan se koko valmistelu siitä, että näistä lähtökohdista, joka tuottaa meille maisemaan siitä, että onko sieltä aivan pöljää tekemässä. Jos näin, niin ei kannattaisi kyllä siihen suuntaan mennä. Eli koko ajan niin kuin se prosessuaalisuus tässä. Ja se on ollut mielenkiintoista, mutta todella niin kuin korostaisin, että ei päivässä opittavia ymmärryksiä, vaan yhdessä tehtävää matkaa ja näin. Joo, kiitoksia. Kiitos. Joo, mä oon siis Johanna Palomäki ja toimin yleiskaava-arkkitehtina Lahden kaupungilla, eli mä edustan sitä Tekyyn kaupunkiympäristön kaupunkisuunnittelun näkökulmaa. Ja 2013 silloinen valtuusto linjasi strategiassaan, että Lahdesta tehdään lapsiystävällinen kaupunki, ja se antoi minulle kaavoittajana luvan ruveta tekemään töitä lasten eteen, ruveta selvittämään, mitä vaikutuksia kaupunkiympäristöllä on lapsiin ja osallistamaan lapsia. Tuli tavallaan sieltä strategiasta se mandaatti ruveta kaavoittajana tekemään yhteistyötä sivistystoimialan kanssa. Ja me otettiin niin kuin tunnistettiin niin kuin kaksi asiaa siinä lapsiystävällisyydessä. Toisaalta me haluttiin saada tietoa siitä, millainen on lapsiystävällinen kaupunkiympäristö. Ja sitten toisaalta haluttiin osallistaa lapset eri menetelmillä sen paremman lapsiystävällisen kaupungin suunnitteluun. Ja kaavoituksessahan on arvioitu näitä ennakkovaikutuksia lakisääteisesti jo, vaikka kuinka pitkään, että se on niin kuin arkipäivää meille, mutta ehkä niin kuin tämä lapsiteema oli sitten semmoinen uusi juttu, että miten juuri lapsiin kohdistuvia vaikutuksia arvioidaan. Ja kaavoittajana tiesin sen, että jotta voidaan arvioida niitä vaikutuksia, niin pitää olla ensin tietoa. Eli ruvettiin tekemään tämmöisiä lapsiystävällisyysselvityksiä, sitten useita tämmöisiä, mihin Kati tuossa aamupäivällä viittasi, että kerättiin kokemuksellista paikkatietoa lapsista. Pari esimerkkiä voisin mainita, tai ne isoimmat selvitykset, mitkä tehtiin, niin me tehtiin tämmöinen varhaiskasvatuksen lähiluontokartoitus, joka on sitten laajennettu myöhemmin koskemaan myös kouluja, eli tämmöisellä karttakyselytyökalulla kartoitettiin kaikki Lahden päiväkotien käyttämät lähiluontoalueet. Mentiin kaikkiin 54 päiväkotiin ja pistettiin kartalle, että mitä lähiluontoalueita he toiminnassaan käyttävät. Ja pistettiin sinne alueen sisälle vielä kohteita, jotka on merkityksellisiä lapsille siinä luonnonympäristössä. Ja sitten piirrettiin vielä ne reitit, mitä pitkin niihin kuljetaan niille alueille. Ja siitä tuli semmoinen paikkatietoaineisto, joka on nyt sitten varsinkin meidän Tekyn ihmisten ihan arkipäivän käytössä. Et meillä on tämmöinen verkkopohjainen paikkatietojärjestelmä, jossa on hirveästi kaikenlaista tietoa. Siellä on kaikki meidän johtokartat ja pohjavesikartat ja maaperäkartat ja meluukartat ja mitä kaikkea tämmöistä ihan kovaa asiantuntijadataa. Niin nyt sen kaiken datan joukkoon vietiin sitten tämä tieto näistä lapsille tärkeistä lähiluontoalueista, eli tämmöistä niin kuin pehmeämpää tietoa. Ja meillä on nyt näyttöä siitä, että kun se tieto vietiin sinne järjestelmään samalla tavalla kuin kaikki muukin tieto siellä on, niin se vaikuttaa suunnitteluun jatkossa. Eli ollaan pystytty havaitsemaan se, että kun on sitä tietoa lapsista, niin sit meidän asemakaavoittajat esimerkiksi löytää sen tiedon sieltä järjestelmästä ja
se tieto vaikuttaa niihin asemakaavaratkaisuihin ihan konkreettisesti. Ja varmaan siinä nyt vielä on sitten jatkossa haasteita, että miten tehdään vielä näkyvämmäksi sitä tietoa, joka siellä on, ja opetetaan ihmiset käyttämään sitä. Ja vielä niin kuin ehkä jäljellä olevana haasteena, että miten viestitään sitten takaisinpäin sinne päiväkoteihin, että miten tätä, kun vasta sitten vuonna 2014 siihen kyselyyn, niin meillä olisi vähän tämmöinen viestinnällinen tehtävä nyt vielä sitten kertoa takaisinpäin heille, että mitä hyötyä siitä aineistosta on ollut, ja sillä tavalla motivoida heitä olemaan meidän kanssa yhteistyössä jatkossakin. Ja toinen tämmöinen iso tutkimus oli missä kartoitettiin 10-12-vuotiaiden lasten lähiympäristöjä ja heidän liikkumistaan kaupungissa. Ja siitä tuli myös tämmöinen kattava paikkatietoaineisto, joka on siellä meidän järjestelmässä ja suunnittelijoiden hyödynnettävissä. Miten sanoppa joku sieltä omasta elävästä arkkitehdin työstä ja sen tiimiestyöstä, niin oliko teillä jotain yllätyksiä tai jotain semmoisia, mitä tästä kaikesta seurasi, niin onko sulla joku esimerkki tai joku tämmöinen, mitä tapahtui, kun te tällä tavalla käytitte eri tietoja näin ja yhdistelitte, ja, niin onko sulla joku mielessä joku esimerkki? No on niitä tarinoita kyllä, alkaa pikkuhiljaa tulla. Joo. Yksi asemakaava on jo ihan saanut lain voimankin, jossa asemakaavoittaja aloitti työn sillä, että hän katsoi yleiskaavan aineistosta. Mä edustan itse sitä yleiskaavaa. Sinne yleiskaavaan kirjoitettu, että pitää ottaa huomioon vaikutukset lapsiin näillä lähiluontoalueilla, niin hän sieltä sitten katsoi, että ahaa, tänne on kirjoitettu yleiskaavan tämä lause. Minäpä katson sieltä aineistosta tarkemmin, että mitä täällä oikein nyt sitten on. Ja hän oli suunnittelemassa semmoista kerrostaloalueen täydennysrakennuskaavaa, eikä sille alueelle varsinaisesti osunut yhtään tämmöistä lähiluontoaluetta. Mutta hän huomasi sieltä aineistosta, jaha, tästä tämän kerrostalokorttelin läpi lapset kulkee sinne lähiluontoalueellensa. Et sinne oli piirretty tämmöinen reitti. Tuossa oli päiväkoti. Täällä oli se lähiluontoalue ja se kaava-alue oli siinä välissä. Ja lapset kulkivat sinne lähiluontoalueelle siitä kerrostalokorttelin, kerrostalon pihaan läpi käytännössä. Niin hän teki sitten siihen asemakaavan muutokseen semmoisen aika poikkeuksellisen jutun, että hän osoitti julkisen kulkuväylän, kävelylle ja pyöräilylle osoitetun kulkuväylän sitä varten, että niillä lapsilla päiväkodin henkilökunnan kanssa olisi oikeus kulkea siitä sen yksityisen kerrostalokorttelin läpi. Joo. Ja se vahvistui asemakaavassa. No miten tietoisia nyt lapset, vanhemmat, päiväkodit, jota tämä niinku koski, miten tietoisia ne on siitä, että siinä on nyt tämmöinen reitti siksi, että? Ei varmaan kauhean tietoisia, että siinä just olisikin tämä viestinnällinen juttu, mitä voitaisiin vähän enemmän kertoa takaisinpäin, että kuinka se on vaikuttanut. Niin, tämä niin kuin herättää mulle just sen kysymyksen, että kun tehdään näin jännää ja tärkeitä juttuja, niin eikö tässä vähän kaiken tämän vaikuttavuuden niin kuin myötä on myös se kysymys, että jos jotkut osallistuu jollain tällaisilla tavoilla, meillä oli tuossa edellisessäkin Puimalassa tämä kysymys, mihin viitattiinkin, että ne, jotka on tässä, joita osallistetaan, niin tulisi jotenkin niin kuin, no siis tietoiseksi ja vähän ylpeiksi siitä, että ne on ollut tässä. Joo, siis uskon, että kyllä siinä kyseisessä päiväkodissa varmaan tiedetään ja päiväkodin henkilökunta tietää. Täytyy muuten vielä tässä mainita, että tämä lähiluontokartoitus oli semmoinen selvitys, että siinä ei suoraan osallistettu lapsia ollenkaan, vaan siihen kyselyyn vastasi päiväkodin henkilökunta. Lastentarhaopettaja tai muu henkilökunnan jäsen vastasi siihen kyselyyn, ja se oli ihan meillä tämmöinen pragmaattinen resurssikysymys, että jos me haluttiin saada tämmöinen valtavan laaja, koko kaupungin kattava aineisto, niin meille ei yksinkertaisesti riittänyt resurssit lasten osallistamiseen. Se on sen verran työläämpää hommaa, että lapsia osallistettiin sitten muissa yhteyksissä. Niin kyllä nämä päiväkodin ihmiset, jotka siihen kyselyyn on vastanneet, niin tietävät, että mikä se asemakaavan lopputulos oli, mutta laajemmin siitä ei varmaan niin paljon tiedetä vielä. Joo, tuo on hyvä kysymys ja ihan olennainen kysymys. Mä voisin sen verran jatkaa tuolta meidän niistä Lahden kokemuksista, että
Meillä on tuossa yleiskaavaprosessissa ollut mukana vuorovaikutussuunnittelija, siis ammattinimekin vuorovaikutussuunnittelija, ja erinomainen onkin. Mun mielestä kysymys on juuri siitä, että kun tehdään asioita yhdessä, niin sekin on oma osaamisalueensa. Kun haetaan sitä tietoa, vaikka lasten ja nuorten tai lapsiperheiden hyvinvointitietoa, niin siihen täytyy olla osaamista. Ja sitten toinen osaamisen alue niiden vuorovaikutusprosessien lisäksi on se niin kuin ymmärrys siitä, että erittäin keskeisessä roolissa on kaikki viestinnän kanavat. Et kyllä mä ymmärrän sen, että nyt kun meillä oli se Lastenlahti-tutkimus, johon 4 keskikokoisen koulun oppilaat tai osa heistä vastasi, aineisto oli siis 100 oppilaita. Ja kertovat, mitkä ovat heille tärkeitä paikkoja, mitkä ovat heidän niin kuin kavereiden kohtaamispaikkoja, mitkä harrastuspaikkoja, miten itsenäisesti liikun. Niin se, että me kuitattaisiin tämä heille tonnikäisille nuorille niin kuin sähköposti, että kiitos vaan kun olitte mukana, niin se ei ole se juttu. Vaan se, että paikallinen media ja me itse yhdessä pystytään tuottamaan se tutkimustieto näkyväksi, että se on palkitsevaa. Että hei, sen takia Lahdessa tehdään nyt näitä ja näitä juttuja, että me oltiin mukana tuossa kertomassa, että täällä pitää olla pyörätiet siinä kunnossa, että sä voit talvellakin mennä sinne sulle tärkeisiin juttuihin. Silloin se alkaa pelaamaan ja sille tulee niin kuin syvyyttä. Tässä muuten oli hauska tässä Lastenlahti-tutkimuksessa, kun siinä oli Aalto-yliopistokumppania ja aivan huikeita asiantuntemusta, niin kyllä sieltä tuli meille aikuisille tietoa. Me ei voitu kuvitellakaan, että lahtelaiset lapset kokee kaupunginsa näin turvalliseksi ja että he voi itsenäisesti liikkua pyörällä tai julkisilla niin kaukana kotoa kuin siinä tutkimuksessa sitten näki. Me oletettiin, että he liikkuu niin kuin harrastuksissa vanhempien tukemana ja lähiympäristössä, mutta se, että koko kaupunki on heidän niin kuin oppimisympäristöön, niin oli meille aika jymy yllätys ja hieno sellainen. Ja totta kai me näitä sitten viestittiin eteenpäin. Mutta että kysymys on tästä, että se osallisuus on vuorovaikutteisuutta myös niin, että lasten asiat tulee näkyväksi kuntalaisille, ettei ne ole vain niin kuin vilmaviestejä. Just, se ei palkitse. Minusta tämä sun esimerkki on tosiaan niin kuin kuulostaa ainakin minusta semmoisesta, miten sanoisi, käänteen tekevältä. Että näin niin kuin maallikkona, että sitten mietin, että tässä on niin kuin se, että se tunnettuus ja se että palkitaan ihmiset tai niin kuin saadaan tiedoksi osallistuminen, mutta miten sä luulet, että jatkossa niin kuin tässä niin kuin asiantuntijat, tuleeko ne ottamaan huomioon niin kuin tämä ensimmäinen askel siinä ja onko tämmöistä keskustelua käyty sitten? Joo, kyllä tämä ilman muuta jatkuu tämä sama työ. Mehän ollaan tehty Lahdessa vuodesta 2009 asti niin tämmöistä jatkuvaa yleiskaavaa, että kerran valtuustokaudesta tarkistetaan yleiskaava strategian pohjalta, että me tehdään niin kuin hyvin ylätasolla jatkuvasti tämmöistä poikkihallinnollista vuoropuhelua pidetään yllä. Ja nämä lapsiystävällisyysasiat on pyritty nostamaan nimenomaan siihen strategiseen prosessiin. Ja se tietokin, mitä tuotetaan, niin se on siellä ylätasolla ja sieltä se sitten vaikuttaa yksityiskohtaisempiin suunnitelmiin. Ja työ jatkuu ihan ilman muuta ja toivon mukaan tulee koko ajan näkyvämmäksi. Ja ehkä voisi vielä tämän päivän teeman tästä vaikutusten arvioinnista todeta sen, että viime valtuustokaudella, kun tämä lapsiystävällisyysstrategiaan ensimmäistä kertaa näin eksplisiittisesti tuli, niin silloinhan me otettiin yleiskaavan yhdeksi vaikutusten arvioinnin teemaksi, että se koko yleiskaava arvioitiin siitä näkökulmasta, niin että mitkä on sen vaikutukset lapsiin. Ja käytettiin ulkopuolista asiantuntemusta siinä hyväksi. Mites tässä on kuultu, mutta Elina, onko sulla niin kun näihin mitä olet kuullut tässä, niin omasta vinkkelistäsi jotain tästä Lahden kokemuksesta sellaista, mikä sulla erityisesti on kiinnittänyt huomiota, että onpa kiva, kun tämä on mennyt eteenpäin, tai ehkä joku semmoinen haastealue, mikä ei ole yhtä paljon edennyt. Joo. Ihan mitä vaan tuli mieleen. Okei. Tosiaan Vesteri, se Elina ja Päijät-Hämeen Lapen muutosagentti ja tässä nyt siinä roolissa olen ja kuuntelen sillä tavalla ylpeydellä tätä, että niin kuin viimeksi jo sanoin, että tosi hienoa työtä siellä Lahdessa on niin kuin näiden asioiden kanssa tehty ja jotenkin se, mikä ehkä nyt päällimmäisenä ajatuksena on mielessä, niin mietin, että tässä on niin kuin hienoa myös se, että miten eri toimijoiden yhteistyö niin kuin kehittyy tässä myös ja tosiaan, että sitä vuorovaikutusta on
on niin kuin yleiskaavassa tehty niin kuin ihan sinne varhaiskasvatukseen ja kouluun ja näin, niin ehkä se on nyt semmoisena niin kuin päällimmäisenä ajatuksena. Ja tosiaan myös se, että miten jatketaan ja saadaan niin kuin koko maakuntaa koskevaksi näitä asioita. No jos ajattelee tätä toiminnan kestävyyttä, josta kyllä oli, niin kuin, oli jo esillä se, että kyllä tämä niin kuin jatkuu. Ja tämä ei ole suinkaan enää missä alkuvaiheissa, niin voisiko sitä ajatella näin, että yksi iso tehtävä on pitää päätöksentekijät niin kuin, saada niin kuin tukea heiltä siis sen takia, että tällä toiminnalla on niin kuin yleisempää merkitystä, että miten Lahti ja Lahden seutu niin kuin pärjää tämän maailman tuulissa. Ja ehkä sitten toinen kysymys, mikä mulla tulee mieleen, on se, että eikö tässä myöskin yhtäältä ole semmoinen vähän niin kuin haaste, että miten näistä eri näkökulmista, tässä on tämä lapset ja lapsiperheet nyt se näkökulma, niin kuin että tehdään jotain hyvää niin kuin näillä suunnilla, niin sitten on vähän niin kuin tämmöisiä kilpailevia näkökulmia, että jolla yritetään vallata sitä kaupungin agendaa, että se onkin joku muu. Että herättääkö tämä teiltä mitään kommenttia? No ainakin sen verran, että varmaan kun puhutaan lapsivaikutusten arvioinnista, niin ehkä sitten kuitenkin kannattaisi puhua enemmän yleensä ennakkovaikutusten arvioinnista. Niin. Ja nyt niin kuin, vaikka meillä on tulossa 30.3. niin tämmöinen evakoulutus, joka on tarkoitettu kaupungin virkamiehille ja myös päättäjille. Ja huomaa itsessäni jo ihan selvästi, että on helpompi myydä yleisesti ennakkovaikutusten arviointia kuin pelkästään lapsivaikutusten arviointia. Ja en mä sitä oikeastaan ainakaan niin kuin itse ajattele mitenkään huonona asiana, että on itse asiassa, jos ajattelee tarkkaan, niin on aika vaikea erotella, että mikä päätös nyt ei sitten vaikuttaisi lapsiin ja nuoriin, että kaikkihan siihen vaikuttaa. Mutta ehkä sitten on hyvä pitää mielessä, niin kuin silloin kun vaikutuksia arvioidaan, niin olla toisessa kädessä vähän niin kuin semmoinen, tai ainakin toisessa silmässä tai korvassa semmoinen kehikko niille erityisesti lapsia ja nuoria koskeville asioille, vaikka yleisesti niistä ennakkovaikutusten arvioinnista puhuttaisikin. Ja silloin kun kaikkia päätöksiä, tavoitellaan sitä tilaa, että kaikkia päätöksiä ennakkovaikutuksia niissä arvioidaan, niin automaattisestihan myös niin kuin lapsiin ja nuoriin kohdistuvat päätökset niin tulee silloin siihen piiriin mukaan. Se on helpompi myydä. Onko siinä, onko siinä niin kuin sellaista, että niin kuin sä sanoit, että tämä kannattaa sijoittaa niin kuin tämmöiseen ennakkovaikutusten arvioinnin ympäristöön, että se on niin kuin se, silloin voi keskustella näistä asioista niin kuin eri tavoin siinä kaupungin toiminnassa, mutta onko siinä toisaalta tämmöinen, että jos on hyviä esimerkkejä siitä tässä lapsi-nuoret jutussa, että miten tämä tehdään tai mitä siinä on tehty, niin on helpompi keskustella tästä ennakkovaikutusten arvioinnista. Se on muuten ehkä semmoinen vähän vaikea aika monimutkainen aihe. Onko tässä mitään järkeä? Ehkä. Tämä on vähän semmoinen munakana juttu. Niin. Että miten sitä sitten niin kuin ajatteleekaan. Voi olla. Mä luulen, että kuitenkin varmastikin lapsiin kohdistuvat ennakkovaikutusten arvioinnit tulee nousemaan niin kuin tärkeämmäksi sitä mukaan, kun niitä kaikkia muitakin päätettäviä asioita, niiden vaikutuksia arvioidaan. Mutta en ajattele niin, etteikö sitä voisi tehdä toisinkin päin, että lähtemällä liikkeelle lasten ja nuoriin vaikuttavien päätöksien ennakkoarvioinnista, niin olisi ehkä helpompi avata sitä sitten muitakin asioita koskeviksi. Vaikea sanoa. Mitäs Lassi? Joo, tuohon peruskysymykseen. Tosissaan, jos ajattelee
ajattelee sitä dynamiikkaa, mikä tulee sieltä niin kuin kunnan päätöksentekojärjestelmästä, niin kyllä mä luulen, että tässä on semmoista sisäänrakennettua kannustavuutta. Nimittäin siinä, että asioita tehdään niin kuin läpinäkyväksi ja myöskin tuotetaan taustatietoa päätöksentekoa varten, niin se edistää sitä tavallaan niin kuin tähän aikaan liittyvää jotenkin tarvetta siihen, että päätöksenteko perustuu tietoon. Ja jos jotkut, niin meidän päätöksentekijät kyllä haluavat tietää, perustaa niin kuin omat kantansa tietoon, mutta sitten lisäksi myöskin tämmöiset osallisuusvuorovaikutus niin kuin mallit, jos ne ovat niin kuin käytössä koko ajan, niin myöskin kertovat sitten päätöksentekijöille sitä, että mitä kansa haluaa, joka on tietysti aina yksi elementti liittyen meidän yhteiskuntaa. Ja mä näkisin nämä kaksi elementtiä sellaisina, jotka niin kuin kannustaa tekemään tätä työtä sillä tapaa, että se on niin kuin osa arkea ja osa päätöksentekovalmistelua, osa arjen niin kuin näkymää myös sitten jossain yksittäisessä koulussa tai oppilaan elämässä. Opetussuunnitelman perusteet jo esimerkiksi edellyttää sitä, että lapset on mukana oman oppimisensa suunnittelussa. Niin tässä niin kuin kohtaa myös tällaiset elementit, että se systematiikka ja ennakointi kokonaisvaltaisesti edistää montaa sellaista kulttuurista pyrkimystä, mitkä on jotenkin ajassa kiinni. Mutta sitten tosiaan, että miten nämä muut ennakoinnin niin osa-alueet, tukeeko ne toisiaan, niin mä annettiin semmoinen samaa mieltä kuin Suvi, että kannattaa lähestyä asioita kokonaisvaltaisesti, vaikka niin, että joku kestävän tulevaisuuden tematiikka on yhtä aikaa rinnalla siinä lasten nuorten hyvinvointivaikutusten arvioinnin kanssa, koska niin kuin sosiaalisesti kestävä tulevaisuus ajatus pitää sisällään jo sen, että tehkäämme kaikki parhaamme lasten ja nuorten niin kuin tulevaisuuden eteen. Että silloin tullaan siihen kohtaan, missä näitä asioita voidaan tarkastella hiukan eri dynamiikalla, mutta samoista asioista arvovalintojen kannalta on pohjimmiltaan kysymys. Mutta Johanna oli jatkamassa jo tästä, ilman kysymyksiä. Juuri samasta teemasta ajoin itsekin puhua, että kun onhan tosiaan näin, että niitä kilpaileviakin agendoja on, että miten esimerkiksi vaikka jotkut elinkeinoelämään liittyvät tavoitteet maankäytön suunnittelussa versus sitten lasten asiat, lapsiystävällinen kaupunkiympäristö saattaa olla ehkä näennäisesti ainakin ristiriidassa keskenään, mutta sitten ei välttämättä kaikki, että esimerkiksi nyt kauheasti nousee nämä kävelyn ja pyöräilyn teemat varmaan kaikissa kaupungeissa, niin kuin meidänkin kaupungissa, niin sehän on ihan yksi yhteen lapsiystävällisyysteema, että ei välttämättä tarvi edes sanoa ääneen sanaa lapset, kun edistetään kävelyä ja pyöräilyä, niin edistetään samalla lapsiystävällistä kaupunkiympäristöä, koska meillä on se tieto siitä, että lapsiystävällisen kaupunkiympäristön ihan keskeinen, ehkä tärkein piirre on lasten itsenäinen liikkuminen. Niin Suvi tuossa äsken sanoi, että on myyvempää vähän niin kuin piilottaa se teema sinne, en mä tiedä onko siinä kyse myymisestä, mutta ainakin se siitä tulee yleisesti hyväksyttävämpää, kun ei puhuta vaan lapsista. Ja kuitenkin sitten me suunnittelijat tiedetään, että kun sitä kävelyn ja pyöräilyn verkkoa ja infraa ja muita toimenpiteitä tehdään sillä tavalla, että se kohdistuu sopivalla tavalla lapsiin, niin tehdään lapsiystävällisiä valintoja ja vaikutukset on varmasti myönteisiä. No mä kysyisin teiltä vielä kaikilta tämmöisen kierroksen kommentin. Mikä on sun näkökulmasta, siis kunkin omasta vinkkelistä siitä kokemuksesta, mikä on siinä Lahden kehityksessä, joka liittyy siis nyt tähän teemaan, lapset, nuoret, lapsiystävällisyys, vaikuttavuus, tietysti tämä kokonaisvaltainen ote tässä, niin mikä se sun mielestä on se seuraava askel, mitä tässä pitäisi saada tehtyä, siis mihin sä panostasit tai näkisit, että olisi syytä panostaa? Tämä olisi varmaan hienoa sanoa jotain ihan ihmeellistä ja uutta, mutta mä kyllä uskon siihen, että toi ennakkovaikutusten arviointi on nimenomaan se juttu, koska se on oikeastaan ainoa tapa, se on oikeastaan ainoa semmoinen uusi keino. Muutenhan kun me kehitetään lasten ja nuorten sitä arkea, niin mehän kierrätetään niitä hyviä vanhoja juttuja
vähän niin kuin uudestaan. Niillä on tietty rytmi, vähän niin kuin sieltä tulee eri vuosikymmenet vähän retroilua siihen mukaan. Mutta mun mielestä meillä ei ole ollut käytössä ennakkovaikutusten arviointia ja siitä sitä lähtevää kehää, että me mietitään etukäteen, sitten me arvioidaan niitä, mitä ollaan tehty ja sitten kehitetään uudestaan. Ja tämä oikeastaan tässä, niin kuin mun mielestä vaikka tässä Lape-jutussa, niin oikeastaan se ainoa uusi niin kuin asia. Ja sen takia mun mielestä kannattaa vähän aikaa pitäytyä sillä aika tiukastikin, sitä pitää jotenkin niin kuin semmoisena pääjuttuna ja sitä, minkä kautta kehitetään sitä kaikkea muuta. Vaikka siinä paljon kaikkea muuta hyvää ja hienoa onkin. Olisiko sitä, siis mä yritän hakea niin kuin jotain tämmöistä niin kuin yleisempää nimitystä, niin kuin, että mitä ennakkovaikutusten arviointi, että siihen kunnalliseen päätöksenteon prosessiin sijoittuu siis sellainen niin kuin uusi tärkeä elementti, jota siinä ei aikaisemmin yhtä selvästi ole ollut olemassa. Nimenomaan. Ja jos sen saa semmoiseen kiinnitettyä, niin silloin tämä jaksaa paremmin. Niin, nimenomaan. Meiltä on puuttunut se ja tavallaan se, että silloin siitä tulee niin kuin vaikuttavampaa, se kiinnittyy siihen. Ja silloin me voidaan arvioida sitä, että mitä me ollaan tehty huonosti tai mitä meillä on jäänyt tekemättä, mitä me ollaan tehty hyvin, mitä me jatketaan. Että tavallaan, jos ei sitä kehitetä tässä, niin se kaikki muu, mitä kehitetään, niin meillähän ei ole sitten loppujen lopuksi ihan hirvittävän paljon tietoa siitä, että kuinka hyvin me onnistutaan tai mitä meiltä on jäänyt tekemättä. Että kyllä se on niin kuin mun mielestä se ykkösjuttu koko tässä asiassa. Jep, mennään se eteenpäin. Sanokaa jotain, mitä tuli mieleen. No komppaan kyllä Suvia ja ajattelen, että jotenkin sen lapsiystävällisyyden niin kuin laajentaminen koko maakuntaa koskevaksi ja tosiaan niin kuin se, että päätösten vaikutuksia arvioitaisiin ennalta, että sen saaminen niin kuin tähän meidän toimintaan niin olisi kyllä varmasti tosi merkittävää. Joo, tuohon kysymykseen juuri, miten meillä Lahdessa jatketaan, niin nyt meillä on hyvin ajankohtaista, että vuoden 2017 alusta perustettiin Päijät-Hämeen hyvinvointikuntayhtymä. Eli iso merkittävä niin kuin palvelujen järjestämistapa muutos, että kaikki Päijät-Hämeen kunnat, tai melkein kaikki Päijät-Hämeen kunnat ovat mukana tuossa. Liittyy tähän tulevaan sote-muutokseen ja myös Lapeen siten tähän Lape-hankkeeseen. Että mä näen, että tässä tämä polku, mitä me tehdään, on niin kuin yritystä ja varmaan onnistumista myös siinä, että siihen kunnan perustehtävään jää se hyvinvoinnin varmistaminen ja terveyden edistäminen. Siis kaikki preaktiivinen toiminta lakisääteisissä peruspalveluissa, kuten päiväkodissa tai koulussa, varhaiskasvatuksessa, nuorisopalveluissa, koko ajan tehdään hyvinvointia peruspalvelujen osana, niin josko tämän niin kuin ajattelutavan ja toimintatavan kautta niin kuin osana Lapea saavutetaan sellainen tilanne, jossa pystytään tunnistamaan hyvin varhaisessa vaiheessa synnyttämään sellainen kulttuuri, jossa voidaan niin kuin kohdentaa sitä tekemistä ja tavoitteita siihen juuri, että kunta pystyy niin kuin lapsista ja nuoristaan pitämään hyvinvointimielessä niin kuin hyvää huolta ja edistämään sitä kehitystä. Ja siihen me tarvitaan uutta kulttuuria, uusia työvälineitä ja näkisin, että tämä hyvinvointivaikutusten niin kuin systemaattinen tarkastelutapa tuo siihen sitten edellytykset. Eli ei toimia niin kuin jälkijättöisesti reagoida tilanteeseen tai miettiä, että miten tässä näin kävi, vaan tehdä sitä myös niin kuin hyvinvoinnin palvelutarpeiden tunnistamismielessä totta. Näinhän tällaisia niin kuin erittäin onnistuneita tutkimusprojekteja ja kehittämishankkeita on ollut, kun on lähdetty siitä asetelmasta, että lapset, nuoret ja lapsiperheet kyllä tunnistavat omat hyvinvoinnin haasteet ja mitä palveluita siihen tarvitaan. Ja tässä on itse asiassa siitä samasta ajatuksesta kysymys, mutta vietynä se tähän suunnittelu- ja tekemisen maailmaan. Eli osa tätä muuttuvaa kunta- ja palvelurakennetta. Mitä tämä rakennetta tekee mieli tuosta, niin kun yrittää kans niin kun löytää joku, kun mä kuuntelen tätä, miten sanot, että onko oikea kuuleminen siitä, että vaikka nyt sote viedäänkin maakuntaan, niin se ei tarkoita sitä, että sote viedään maakuntaan, vaan
että kunnilla on tässä edelleenkin hyvin tärkeissä vaikkapa sote-teemoissa tämmöinen niin kuin hyvinvoinnin edistämisen, niin kuin sä käytit, preaktiivinen toiminta. Eli se on edelleenkin osa tätä, vaikkapa nyt sote-toiminta on se osa muitakin. Mä en ole huomannut, että tämä välttämättä hirveän selvästi olisi tässä suomalaisessa keskustelussa ollut esillä. Että tässä on vähän niin kuin tämmöinen organisaation jakokysymys hallinnon, vai puhunko mä jaetoja? Ei, kun just näin se asia on. Elikkä... Annetaan Johannan vastata, että jatkaa tästä. Joo, siis ihan juuri näin. Mä en myöskään osaa nimetä sellaista niin kuin ihan uutta asiaa, mikä meidän pitäisi ruveta tekemään, mutta todellakin kun nyt on uudenlainen kunta meillä ja on vaan niin kuin sivistys ja teky enää jäljellä, ja mä oon jo vuosia siitä meidän omassa hyvinvointityöryhmässä pitänyt meteliä, että me tekyläiset ollaan kans hyvinvointityöntekijöitä, että se on meidän ihan, niin kuin ihan keskeinen tehtävä meillä, että eihän me mitään muuta varten olla olemassa kuin sen kuntalaisen hyvinvoinnin vuoksi, ja lasten hyvinvointi siinä on ihan keskeisessä roolissa, ja sitä sanomaa on niin kuin koittanut viedä eteenpäin, ja nyt mä uskoisin, että meidän rooli vaan vahvistuu, kun sote ei ole enää kaupungin vastuulla, niin se ehkä nähdäänkin enemmän, että mikä rooli kaupunkiympäristöllä ja kaavoituksella on sen hyvinvoinnin tuottajana siellä ihan niin kuin pohjalla. Niin kuin, että jos me epäonnistutaan siinä hyvinvointityössä, niin kaikenlaisia selittämättömiä vaikutuksia tulee sitten muualle siitä. Ja me ollaan viime vuosina opittu tekemään yhteistyötä tosi paljon eri viranomaisten kanssa. Ja haasteeksi jää nyt sitten, että miten me saadaan tämä sote-puoli pysymään siinä yhteistyössä, jota me ollaan opeteltu ja menestyksellä vuosia tehty. Että sivistyksen kanssa ei tule olemaan ongelmia, mutta miten me saadaan se yhteys pysymään sinne soteen, niin se on meille haaste. Joo. Okay. Voisin tuosta vielä jatkaa. Se on tosiaan sellainen niin kuin aika sellainen ajankohtainen kysymys meillä, mutta mä ajattelisin sen niin päin, että tämä niin kuin koko tämä sote-uudistusprosessi tai tällainen vapaaehtoinen hyvinvointikuntayhtymän luominen tuossa, niin se laittaa meidät miettimään niitä rajapintoja ja rooleja uudestaan tässä ajassa. Ja kyllä mä haluan uskoa siihen, että se onnistuu. Ja pitää sitten muistaa, että vaikka organisaatiot on eri, niin me toimijat ollaan siellä edelleen. Meillä on ne lainsäädännöstä tulevat velvoitteet, jotka kyllä sitten varmistaa sen kuntalaisen myös sosiaali- ja terveystoimen palvelut, niin kuin vaikka meillä Päijät-Hämeessä, että sitä pelkoa ei tarvitse pitää. Mutta työtä teettää tietenkin, että työstetään asioita. Näettekö sitten, kun hämäläistä alkaa päästä? Niin pääsee vauhtiin. Tähän on siis pakko sanoa se, että se sotehan pysyy tässä sillä, että kun sivistyksessä ja tekyssä tehdään päätöksiä, niin niissä ennakkovaikutusten arvioinnissa huomioidaan se osuus niin kuin sitä, että miten se tulee huomioitua, eli ennakkovaikutusten arvioinnit. Aivan. Hyvä. Kiitos. Kiitos lahtelaisille toimimisesta tämmöinen lämpäribändinä tässä meille kaikille. Eli nyt voisi, kun olette kuulleet tässä Lahden kokemuksia ja ajatuksia, mitä tässä virisi, niin käännetäänpä nyt kaikkien puoleen. Ja kun on ollut tämmöisenä kuuntelijana jonkun aikaa, niin moottori ei ole oikein käynnissä. Niin käynnistetäänpäs moottori sillä tavalla, että sulla on siinä vieruskaveri. Niin sano sinä vieruskaverilles, mitä sulla tuli mieleen. Ihan tuommoinen mikä tahansa päällimmäinen. Sä vähän kuuntelet sitä, sitten sä sanot, että ai sulla tuli tuommoinen mieleen, mullapa tuli tämmöinen mieleen. Tai se voi olla vähän niin kuin samakin asia. Semmoinen... Ihan pieni porina vaan, että moottori lähtee käyntiin. Antakaa palaa. Moottorit lähti käyntiin kaikesta päätellen. Porinaa kuuluu ja nyt teillä on ehkä jotain kysymyksiä tai kommentteja lahtelaisille tai meille ylipäätänsä. Eli kukapa kertoisi vähän, mistä puhuitte, minkälaisia asioita tuli mieleen. Sana onpi vapaa. Markku, sä tarvit... Tässä on mikro. Siinä.
Tuolla. Joo, mä oon Rimpelä Markku Hämeenlinnasta. Ensinnäkin Lahdelle onnittelu siitä, että tämä lapsiystävällinen kunta on saanut noin laajan vastaanoton. Että se on lähtenyt heti niin kuin tuonne muihinkin kuin vain lasten ja nuorten palvelujen puolelle. Että Hämeenlinnassa, kun sitä lähdettiin, niin me oltiin ensiksi voimakkaasti siellä lasten ja nuorten palvelujen puolella, mutta nyt on just niin kuin maankäytö- ja kaupunkisuunnittelu on vahvasti mukana, että viimeisessä seminaarissa sieltä tuli juuri kiitosta siitä, että tämä on otettu tämä lapset ja nuoret niin kuin toimialoja ylittäväksi kokonaisuudeksi. No sitten kun pohdittiin tätä, tai oikeastaan sitten niin osallisuutta kuin tätä vaikutusten arviointia, niin että mikä se uusi olisi. Mä oon itse miettinyt sillä tavalla, että se on systeeminen järjestelmä. Et kun tehdään talousarvio, niin pohditaan valmiiksi, että mitä vaikutusten arviointia siitä pitäisi tehdä tulevan vuoden aikana, tai tulevan tuon taloussuunnitelman kauden aikana, ei pelkkää vuosi, vaan se 3 vuotta eteenpäin, mitä pitäisi tehdä. Ja sitten systeemisesti pohdittaisiin se, että miten se tehdään. Niin, että vaikka tehtäisiin ihan pykälämalli. Että pykälät rakennetaan niin, että siinä on ensiksi pohditaan se, että mikä tämä vaikutus on. Että vaikka kaupungin strategiset päämäärät sinne, että mihin strategiseen päämäärään tämä vaikuttaa ja mihin ihmisryhmiin vaikuttaa ja tämän tyyppisesti. Että olisi ikään kuin se systeemi tässä opetteluvaiheessa, kun tämä näyttää siltä, että tämä vaikutusten arviointi on yhä edelleen kaikissa kunnissa niin kuin opetteluasteella. Ja kyllä kouluunkin kun mennään, niin ensiksi opetellaan kirjaimet ja lukemaan ja niin poispäin. Niin pitäisikö tässä niin kuin lähteä sillä, että meillä on selkeä malli olemassa, millä mennään eteenpäin. No sitten tätä osallisuudesta, niin ruokapöydässä lahtelaisten kanssa puhuttiinkin just, että kun se pitäisi olla niin arjessa ja ymmärtää se, että me osallistetaan vanhempia siinä kohtaa, kun kutsutaan heidät vanhempainiltaan. Me osallistetaan lapsia, kun me tehdään luokassa jotain yhdessä. Ja ettei se olisi semmoinen ihmeellinen päälle liimattu asia, että me keksitään kaikennäköisiä tapoja, millä me nyt sitten osallistetaan, vaan nostettaisiin esiin niin kuin enemmän sitä. No nyt tämä vaikutusten arviointi olisi yksi semmoinen hieno elementti, jonka voisi esimerkiksi kaupungin alueittain antaa niin kuin tehtäväksi, että mitä vaikutuksia, mitä te näette siellä. Ja tulisi semmoinen niin kuin välitön demokratia-fiilis siitä, että hei, me päästään vaikuttamaan meidän urheilukenttiin, kun niitä nyt tässä suunnitellaan. Et niin kuin ottaisi tämmöisen yhden kattavan välineen, jonka kanssa menisi eteenpäin, ja nostaisi sen arjessa tehdyn arkityön niin kuin esille. Että tämmöisiä ajatuksia nousi, ja vähän näistä keskusteltiinkin. Joo, kiitos. Orinaa oli ja nyt tuli hiljasta. Esa Juonen, Mannerheimin lastensuojeluliitosta. Todella hienoa ja on jonkin verran teidän lahtelaisten kanssa ollutkin tekemisissä ja todella siis se, että mitenkä niin kuin yli hallinnon rajasektoreiden niin kuin on todella sitoutuneita ihmisiä, jotka on ottanut tämän niin kuin omakseen. Et se on niin kuin todella ihailtavaa. Sellainen asia, mikä on aika yleisesti tulee mikä tuli teidän puheessa että lapsivaikutusten arviointia niin kuin olisi helpompi ehkä myydä, jos puhutaan yleisesti ennakkovaikutusten arvioinnista. Ja tämä tulee aika usein niin kuin monessakin ei missään tapauksessa vain ainoastaan Lahdessa, vaan on kuullut tämän todella monta kertaa tässä vuosien varrella. Siinä tulee yksi sellainen aika iso niin kuin lasten ja lasten oikeuksien kannalta sellainen niin kuin problematiikka, että tämä lapsen oikeusperustaisuus ja juuri se, että on nimenomaan niin kuin lapsille ja vain lapsille kuuluvia oikeuksia. Et esimerkiksi lapsen edun ensisijaisuus tai lapsen oikeus kehittymiseen tai tämä lapsen näkemysten kunnioittaminen, niin tavallaan tällaisessa ihan puhtaasti yleisessä ennakkovaikutusten arvioinnissa saattaa, että nämä jää niin kuin vähemmälle tarkastelulle siinä. Ja sitten oikeastaan se, että jos lapset asetetaan ihan oikeuksissa ja hyvinvoinnin ja terveyden niin kuin tarkastelussa samalle viivalle kuin ihan kaikki kuntalaiset, niin siinä niin kuin menetetään näitä lapsispesifejä niin kuin oikeuksia. Ja se voi olla niin kuin lasten kannalta niin kuin todella huono. Ja jos ajatellaan sitä, miten YK-lapsioikeuksien komitea
sanoo tästä lapsen edun ensisijaisuudesta, niin juuri, että lapset ovat äänioikeudettomia, he ovat riippuvaisia aikuisten päätöksistä, he ovat niin kuin riippuvaisia siitä niin kuin, että aikuiset ajavat heidän oikeuksiaan. Ja jos sitten tavallaan niin kuin lasten oikeudet laitetaan ihan samaan kategoriaan aikuisten oikeuksien kanssa, niin siinä automaattisesti käy niin, että ne lapsen oikeudet painuvat sinne vähemmälle siellä. Ja voi sanoa, että siinä päätöksenteossa ne lapset jää niin kuin marginaaliin. Eli että se on ihan nimenomaisesti niin kuin ajatellut, että tämä lapsen edun ensisijaisuus, niin kuin lasten asioiden niin kuin ottaminen siinä päätöksenteossa niin kuin ensisijaisesti niin kuin lasten paras harkinta, niin se on todella niin kuin tärkeä periaate. Ja juuri sen takia niin kuin helposti käy niin, että ennakkovaikutusten arvioinnissa niin se jää hyvin niin kuin lapsen oikeusnäkökulma ehkä vähän niin kuin sivuun siitä. Ja sen takia niin kuin kannattaa niin kuin puhua juuri, että lapsivaikutusten arviointi tämmöisenä lapsen oikeusperustaisena niin on niin kuin tärkeä, ja se tuo sellaista, mitä niin kuin lapset ja lasten hyvinvoinnin ja kehityksen turvaaminen todella edellyttää. Kiitos. Joo, tähän sen verran, että monesti kun me puhutaan ennakkovaikutusten arvioinnista tai lapsivaikutusten arvioinnista, niin tulee helposti sellainen kuva, että tämä on yksi tapa tehdä niitä. Ja kun me puhutaan vaikka Lahdessa ennakkovaikutusten arvioinnista, että sitä ei, vaikka nyt, että meidän seuraava koulutus on ennakkovaikutusten arviointi eikä lapsivaikutusten arviointiin, niin kyllä meillä se lapsinäkökulma tulee silloinkin niin kuin omana erityisenä lapsinäkökulmana. Eli että meillä on niin kuin Lahdessakin sellainen etu, että meillä on tehtynä tämmöinen tietynlainen kehikko niille lapsivaikutuksille, mitä pitäisi tarkastella kaikkien niiden yleisten kysymysten niin kuin rinnalla. Meillä on sattumoisin kaksi tutkijaa, yksi Kati Honkanen ja Poikolaisen Jaana, jotka on ollut meillä lapsiystävällinen kuntatyössä niin mukana tekemässä semmoista kehikkoa. Ja silloinkin, kun puhutaan yleisesti niistä vaikutusten arvioinnista, niin siinähän voi niin kuin niitä kohtia ottaa ihan omana lapsen oikeusperiaatteellisena kysymyksenä esille. Mutta niin yhä edelleenkin tämmöisenä inhorealistina, että kun ajattelee, että sinne saa sinne päätöksentekoon ja siihen järjestelmään, mä en tiedä kuinka moni tästä on kunnassa töissä, niin tämä jonkun asian myyminen, niin se on vaan semmoinen, mikä on ihan hyvä huomioida niin kuin tässä asiassa. Ja sitten se, että on itse, en voi sanoa olevani mikään mestari missään ennakkovaikutusten arvioinnissa, mutta sen on jo oppinut tässä, kun sen kanssa on niin kuin touhuillut, että oikeastaan kaikki olisi hyvä aloittaa jo se, että mikä on se perusvalmistelu, niin sen lähtökohdan kartoittamisessa niin lähtee niiden ennakkovaikutusten arvioinnin kautta, eikä tehdä niin, että lähdetään miettimään niitä päätösesityksiä ja sitten siihen mukaan. Että koko ajan, kun sitä tehdään jatkuvasti ja sitä kirjataan, niin tavallaan se on kaikista parhaimmillaan. Me ainakin, kun me tehtiin se meidän iso ennakkovaikutusten ja arviointi oppimisen tuen suunnitelmassa, niin huomattiin sitä tehdessämme, että se olisi pitänyt aloittaa paljon aikaisemmin, niin me oltaisiin niin kuin oltu päästy niin kuin tarkemmin siihen, että mitä me ollaan oikeastaan arvioimassa. Mutta seuraavalla kerralla osataan sekin kohta tehdä paremmin. Raija Harjukivinen ja ensimmäistä päivää hankepäällikkönä tuolta Jyväskylästä. Ja mulle tuli tästä keskustelusta semmoinen tunne, että tähän arvokeskusteluun pitäisi edelleenkin panostaa. Ja siihen, että meillä on se lapsistrategia, jota tuon Päivin kanssa lähdetään sitten puuhastelemaan tuolla Keski-Suomen alueella myös. Ja tässä on hyvin samankaltaisia piirteitä, kun keskustellaan siitä, että pitääkö olla tämä väestönäkökulma, minkä takia siellä ei nyt näitä eri ikäisiä oteta huomioon, otetaan vaan nämä lapset. Ja sitten voidaan tuolta niin kuin hyvinvoinnin edistämisestä, esimerkiksi savuttomuuden edistäminen, niin siellähän tulee ensimmäisenä sitten vastustus siitä, että no mitä varten ei oteta niitä ylipainoisia ja mitä varten ei niitä liikkumattomia. Että tässä on ihan se sama arvokeskustelu, mikä pitäisi käydä ja saa semmoinen yhteinen suunta ja luottamus siihen, että minkä takia näitä asioita tehdään.
Katja Saukkonen ja Etelä-Savon muutosagentti. Mitä mä nyt nätisti kysyisin tämän, mutta kaikilla ei ole yhtä hyviä asiat ja teillä on jo tommonen niin kuin tasapainoinen tilanne, me tehdään tätä ja viedään eteenpäin. Mutta jos te olisitte nyt siinä tilanteessa, että teidän pitäisi lähteä Päijät-Hämeeseen viemään tätä lapsivaikutusten arviointia, niin antakaapas pari vinkkiä niille, jotka on nyt lapsen kengissä ja aloittaa, että mistä me aloitetaan, kun teillä on nyt kokemusta ja te olette jo polkua kulkenut. Lapsen kengissä oleva lapsivaikuttavuus. Kyllä mä komppaisin edellistä puhujaa, anteeksi unohdin jo nimesi, mutta ihan oikeassa olit siinä, että kyllä se sieltä strategiasta lähtee. Että pitää olla se yhteinen visio ja tavoite siitä, että mihin ollaan pyrkimässä. Ja sitten pitää olla tieto siitä, että mitä ollaan arvioimassa. Että ainakin kaavoituksessa se menee aina niin, että pitää ensin tietää, että mitä ne vaikutukset on ennen kuin niitä voidaan arvioida. Joo, se ehkä saattoi kuulostaa, kun me ollaan nyt niin, kuin niin innoissaan tästä ennakkovaikutusten arvioinnista, että me oltaisiin hypätty tähän aika suoraan, mutta ei olla todellakaan. Eli että ehkä meillä se arvokeskustelu myös niin kuin sellaisena alkoi ehkä siitä lapsen oikeuksien ja tunnettuudesta ja ymmärrettävyydestä ja osallisuudesta ja kaikista niistä asioista, mistä me silloin 2014 ja 2015, 13, 14, 15, 16kin, että sitten niin kuin oikeastaan viime vuonna niin kuin lähdettiin enemmän sitten tähän. Että kyllä mä sen sanoin, että sitä ei oikein voi ohittaa, että kaikilla pitää olla semmoinen sama perusta, miltä, että ei voi yhtäkkiä hypätä ennakkovaikutusten arviointiin, jos ei ole kaikilla toimijoilla niin kuin sitä samaa perustaa. Mä kyllä yhä edelleenkin on sitä mieltä, että me aloitettiin ihan hyvin siitä, että se lapsen oikeuksien, se koko se tuntemus ja se tieto ja se, että ihmisillä on tieto siitä, niin se on tosi tärkeä perusta tälle. Me kaikkihan ollaan sitä mieltä, niin että me tiedetään lapsen oikeudet ja osataan ja tunnetaan ja muuta, mutta höpö, niin mäkin luulin, mutta joka vuosi on oppinut lisää. No niin, hyvät ystävät, aika rientää sillä tavalla, että meidän on syytä antaa kokkolalaisillekin mahdollisuus kertoa kokemuksistaan. Eli meillä on vielä mahdollisuus siinä kahvetin jälkeisessä keskustelussa ottaa asioita, joita ehkä ei tässä tullut tai teille jäi kielen päälle, mutta meidän on nyt syytä antaa pienet aplodit meidän lämpäribändille. Ja jospa saisi pyytää kokkolalaiset tänne. Tänne vaan, niin, pitääkö, tänne vaan. Miten sitten muutosagentti? Niin, joo. Niin, joo, no kun te kuuntelitte Lahden juttua ja muutoinkin, niin minkälaisia ajatuksia teillä veressä, että onko teillä missä suhteessa on samanlaista, missä suhteessa että olette tehneet jotakin eri tavalla ja kertokaa vähän mitä olette tehneet ylipäätään, että kuka aloittaa. Ja kertokaa kuka olette ja niin, joo, mitä niin, tästä. Ole hyvä. Joo, kiitos. Eli Hakola Katja ja nyt sitten tosiaan Keski-Pohjanmaan LAPE-hankkeen projektityöntekijä tässä toimintakulttuurin muutosohjelman osiossa. Ja siirtynyt semmoisesta tehtävästä kuin Kokkolan nuorisopalveluiden osallisuuskoordinaattori, että hyvin vahvaa sitä osallisuustoiminnan näkemystä. No tuossa kun Lahtea kuuntelin, niin tämmöinen viimeinen ajatus jäi sillä mieleen Kokkolasta, että meillä on vähän niin kuin vielä siellä nakit levällään pitkin peltoja. On tehty ja vähän, mutta ehkä sitten se, että se semmoinen eheä yhteinen pohja, mistä lähtee kehittämään, että varmaan nyt lähtee tarttua kiinni ensinnäkin strategiaan ja sitten siihen, että
avata, mitä siellä on ja mitä sinne tuoda, että löytyy se yhteinen pohja. Ja just toi lapsen oikeuksista, niin mä ihan komppaan Suvia siinä, että kaikki aina kuvittelee, mutta avaappa se, niin rupeaa niin kuin avautumaan, että se ei ole mikään parin kohdan juttu. Että meillä on tehty muutamia lapsivaikutusten arviointia. Tekijä istuu tässä vasemmalla puolella enimmäkseen opetustoimen sivistyskeskuksen alla. Että, ja osallisuusrakenteita on kehitetty, mutta nyt vähän ehkä se, että ollaan tehty sieltä täältä. Nyt olisi ehkä aika ruveta vetämään niitä niin kuin yhteen ja sitä eheää pohjaa sinne alle. Että se oli nyt tämmöinen, mitä tästä lahden jälkeen nyt jäi mieleen. Mitä sitä Lahdesta sanoa heti, että me ei ole puistoista tietä mitään, että se oli niin kuin ihan tosiaan eri maailmassa. Joo, mä oon Veli-Matti Erkkilä ja tulin hiihtolomalta viikko sitten, niin Katja sanoi maanantaina heti, että lähdekö viikon päästä Helsinkiin. Ja loppujen lopuksi tiistaina siirsin yhden opetuspäivän toiselle päivälle yhdeltä koululta, että lähdin tänne mukaan. Joku 5 vuotta sitten, eikö ollut jotain, 2012? Meidän piti oikein kaivaa läppäristä esille, kun ei muista enää, että mitä on tapahtunut, kun enää ei ole tarvinnut sotkeutua pitkään aikaa. Tämähän on jo, eikö tämä mennyt jo tämä lapsi? Ei se mennytkään, se on aina vaan ja kasvaa vain tämä lapsivaikutusten arviointi. Niin sivistysjohtaja oli huomannut, että tämmöistähän pitää tehdä ja sanonut nuorisotoimijohtajalle, että tämmöistähän pitää tehdä. Ja nuorisotoimijohtaja sanoi osallisuuskoordinaattorille, että tämmöistä pitää tehdä. Sä olit sanonut, että sä et tee, tai jotenkin, oliko näin? No kuitenkin ne kyselisivät. Mä olin hypännyt silloin rokkikoululle peruskoulusta kehittämään musiikinopetusta, suunnittelemaan ja pyörittämään semmoista kummiluokkatoimintaa peruskoululuokille, ja mikä nyt pyörii edelleenkin ja sitä niin kuin pääasiassa pyörittelee. Ja näihin ei tosiaan ole tarvinnut sotkeutua. 2 vuotta sitten lukion tammikuussa julkaistiin tämä Kokkolassa yhdisty lukio. Yksi lukio pantiin Pimiäksi, siitä Kälävieltä pieni, ja 2 isoa jatko toimintaansa, mutta yhteisen, niin kuin yhteisenä lukiona, kokkolasuomalaisena lukiona. Ja siitä tehtiin, Katja oli siinä vahvasti tekemässä ja oltiin molemmat siinä työryhmässä. Ja 4 alakoulua, se alkoi Isokylän monitoimitalosta silloin, joka oli arkkitehtikilpailut pidetty silloin ja homma oli kovasti rullaamassa. Ja siihen vähän jälkijunassa sitten haluttiin tämmöinen lapsivaikutusarviointileimakin, jossa siis pyrittiin kuulemaan lapsia ja vanhempia pääasiassa. Että niitä kuunneltiin sekä päivähoidossa että koulussa ja sitten vanhempia nettikyselyllä. Tietysti jotain keskustelutilaisuutta oli jotain tällaista ja mä siinä kasasin niistä sitten semmoisen niin kuin raportin tavallaan. Ja sitten tuli Torkinmäen iso koulu, joka se nyt kanssa toimii jo. Mutta siinäkin oli, siellähän on tehty kaikkea tätä tämmöistä paljon kouluillakin, että lapsia on kuultu ja kaikkea muuta. Mutta lähinnä pitihän se leimassa ajaa, että tämmöinenkin on tehty. Sitten 2 ruotsinkielistä pientä koulua, jotka taistelee olemassaolostaan, niin, tai ne ihan pieniäkään on, noin 100 oppilaan. Niistä tehtiin. Piti oikein sotkeutua po svenska hommiin tuossa 3 vuotta sitten. Ja nyt niistä on ratkennut, se ensimmäisen kohtalo on ratkennut juuri nyt näinä aikoina, että sinne rakennetaan sille tontille uusi koulu. Todennäköisesti siinä samalla tapetaan 2 pikkukoulua sieltä lähistöltä sitten, jotka siellä kituu vielä, mutta ne sai vielä armon aikaa nyt justiin 2 vuotta, eikö saanut nämä pienet koulut. Kokkolassahan on, ja sitten kaikkihan on homeessa siellä niin kuin muuallakin, että sen takia näitä on jouduttu uusimaan. Ja Kirkonmäen Zürkbacken School oli toinen tämmöinen ruotsinkielinen, ja se on edelleenkin Evakossa samassa kiinteistössä, jossa me toimitaan. Tai Katja nyt aikoo vaihtaa toimistossa toiseen paikkaan, kun se hyppäsi tuohon tähän Lape-hommaan. Niin että jotain tämmöistä, mutta nyt ei nyt ole tapahtunut 2 vuoteen mitään. Eihän ole. Pitäisi jatkaa, kun pitäisi tehdä sitä seurantaa, ja niin kuin, että vaikuttiko ne mitään. En mä tiedä, vaikuttaako ne mitään, mutta no niin, en häiritse enempää. Heitä oli vähän semmoinen vaikutelma, että kiihkeä alku, mutta nyt sitten vähän ollaan pysähdytty. Niinkö? Voi olla. Ei oikein, se on se koulu, se on sitä myrskyä, katsokko niitä, nytkin oli kauheat väännöt, että lopetetaanko niitä pikkukouluja sieltä, niin kuin Ullavaan 2 koulua ja Lohteelta joku ja näitä, Kokkolahan laajentunut, se on ympäristökuntia, niin että niistäkään ei nyt siitä tässä vaiheessa lähdetty tekemään. Mutta eikö nyt joku kaupunginhallitus ollut tehnyt päätöksen, että kaikista lopetettavista pitää tehdä lapsivaikutusten arviointi? Että näitä, sen takia mäkin sanon, että no lähdetään tänne käymään, että jos käy huonosti, niin näihin joudutaan sotkeutumaan vielä tässä jatkossakin. Hieno homma, ei sillä. Se on.
No niin, ko- no niin, Anne Saarela ja Keski-Pohjanmaan muutosagentti. Ja tuota, Lahdesta ajatukseen nyt tässä, kun kuuntelee Kokkolaa, niin, niin jotenkin ajattelen sitä, että Kokkola on tosiaan meidän maakunnassa se iso kaupunki ja se edelläkävijä sillä tavalla, että kun on paljon pieniä kuntia, niin, niin tuota, että miten saataisiin sinne tätä ajatusta leviämään ja sitten jotenkin se, että arvokeskustelun paikka kaikissa kunnissa ja eikä pelkästään kunnissa, vaan sitten tosiaan tässä meidän aloittaneessa sosiaali- ja terveyspalvelukuntayhtymä Soitessa ihan yhtä lailla, että nyt ehkä ajatellaan vähän niin, että on nyt sitten se kuntien asia ja jotenkin just näihin koulujuttuihin, vaan että sitä niin kuin siellä tuota meidän Soteessakin käytäisi tätä lavaa. Mutta että arvokeskustelu on nyt jotenkin ajattelen, että siitä pitäisi lähteä meilläkin liikkeelle, että olisi se yhteinen visio ja strategioita avata. Mutta jotenkin itse edustan sitä, että ei pelkästään Kokkolan näkökulmaa, vaan että sitten me vähän ehkä voitaisiin ottaa mallia muissa kunnissa ja viedä sinne päin. Joo, kiitoksia. Tota niin, ehkä Robella jotakin, mutta se mitä mä sain teiltä materiaalia ennen, tämä oli tämä koulujen yhdistämisraportti, niin siinähän se aika selvästi nostatte tämä osallisuusnäkökulma esille. Miten kommenttia siitä, että onko se niin, ole hyvä. Joo, no se ehkä lähti just siitä, että me ruvettiin yhdessä toimimaan siinä vaiheessa, että tuota niin. Ensimmäinen oli se, että kun oli se ajatus siitä, että lukiot yhdistetään ja siitä tehdään tämä lapsivaikutusten tai nuorisovaikutusten arviointi, että sivistysjohtaja nimesi meille NUVA-arviointityöryhmän sitten, että ketkä henkilöt siitä vastaa siitä toiminnasta. Ja tota niin, niin sitten kun ajatus oli, että no, että tämmöinen tehdään, niin se vietiin heti nuorisovaltuustoon, jossa tuota niin, niin oli esittely, että lähdetään tekemään kyselyä opiskelijoille ja vanhemmille ja ja NUVA otti sitten heti kantaa, jossa tuli heti suoraan puheenjohtaja sanoi, että tähän nuorisovaikutusten arviointityöryhmään pitää olla heidän edustus. Ja sitten he myöskin päättivät, että erikseen perustetaan tämmöinen lukiolaisten työryhmä, joka toimii alusta alkaen siinä vaikutusten arvioinnin prosessissa mukana. Ja näin me sitten toimittiin, niin kuin sieltä tuli nuorisovaltuustolaisilta hyvä ehdotus. Ja siinä ajatus oli se, että tosiaan nämä opiskelijat itse ovat siinä prosessissa koko ajan mukana. Eli ihan valmistelemassa sitä kyselyä, kommentoivat sitä, että miltä se näytti ja oliko kaikki ymmärrettävissä. Ja kyselyn tulosten jälkeen myöskin niin kuin käsiteltiin ne tulokset heidän kanssaan ja he syventi niitä tietoja siitä. Ja nyt sitten justiin, ennen kuin tänne lähdettiin, niin laitoin kyseisen yhdistetyn lukion rehtorille viestiä, kun sitten tavallaan ei ole siinä jälkiarvioinnissa tai siinä seuranta-arvioinnissa oltu mukana, että mitenkäs menee, mutta enpä ehtinyt saamaan vastausta. Joo. Se yhtenäinen niin, lukio aloitti siis viime syksynä, että heillä on nyt ensimmäinen lukuvuosi niin kuin sillä formaatin organisaatiolla. Joo. No miten niin siinä onnistuttiin siinä osallisuuden kehittämisessä, että oliko siinä jotain? Siis onnistuttiin hyvin, koska siinä tosiaan se yksi lukio niin kuin lakkautettiin, Kälviän lukio, eli siellä oli edustus kaikista niin kuin näistä kolmesta lukiosta, jotka oli siinä yhdistysprosessissa. Ja tota niin, opiskelijat koki sen ihan hyväksi, sanotaanko näin, että tota niin, niin se täsmenti myöskin kaikkea sitä, että mitä oikeasti kysytään siinä lavassa niiltä opiskelijoilta. Ja tota, sitten meillä oli myöskin semmoinen, että meillä oli kaikki ysiluokkalaiset, eli tulevat lukiolaiset, tai ainakin osa heistä oli tulevia lukiolaisia, niin myöskin osallistui tämmöisellä toiminnallisella menetelmällä sitten, että saatiin myös sieltä tietoa. Sen verta sanotaanko, että sen lukiolaisten työryhmän työskentely jatkui ja on siis jatkunut niin kuin tietyllä tapaa tähän päivään asti, että mihin he vahviten sitten jatkoi sen lavan jälkeen, niin oli se, että kun kolme lukiota yhdistyy, niin kuinka niin kuin tämä opiskelijakunta järjestäytyy. Että kun meidän sivistyskeskuksen kehittämispäälliköltä kysyin siinä yhdistymisvaiheessa, että no miten sä oot ajatellut, että tämä opiskelijakunta nyt järjestäytyy tässä yhdessä lukiossa, niin
hän vastasi siinä vaiheessa mulle suoraan, että no, siellä on yksi hallitus ja sillä selvä. Tai niin kuin vähän, että hän oli niin kuin näin ajatellut ja that's it. Sitten mä sanoin, että olisiko ehkä syytä, että ne opiskelijat itse miettii, miten se niin kuin järjestetään. Ja he työsti sen ihan sitten itsenäisesti, sen järjestäytymisen, että minkälaisella muodolla. Tällä hetkellä he oli pääty siihen, kun kaksi toimipistettä, että on kaksi jaostoa ja yhteinen hallitus. Ja kaikki toimintaperiaatteet he loi itse. Ja sen mukaan he on toiminut. Että tietyllä tapaa niin kun sit opiskelijat huolehti siitä omasta niin sanotusta edunvalvonnasta sitten, että kuinka se muotoutuu nyt tässä uudessa lukiossa. Että se oli mun mielestä niin kun semmoinen todella hyvä onnistumisen kokemus, koska se vaikutti myöskin opiskelijoiden siihen yhteiseen toimintakulttuuriin todella vahvasti. Että opiskelijat itse miettivät sitä, että kun lukiot yhdistyy, että minkälainen toimintakulttuuri sinne yhteen lukion halutaan luoda opiskelijoiden näkökulmasta. Joo, no se on ainakin semmoinen positiivinen kokemus teillä ollut sitten. Jotenkin mä kuulen niin kuin muuten tästä, että jotenkin suhteessa Lahteen sanotte, että teillä on vähän hajanaisempaa ja arvokeskustelulla pitäisi mennä eteenpäin. Mites niin sitten, jos ajattelee tarkemmin, niin mistä se on niin kuin kiinni nyt sitten? Kuka pitäisi saada mukaan tähän enemmän vielä? No kyllä varmaan Kokkola osalta pitäisi niin kuin ihan lähteä johtoryhmästä eteenpäin ja myöskin luottamushenkilöistä. Että kyllä niin kuin nyt on ihan tarkoitus lähteä tähän UNICEFin lapsiystävällinen kuntaprosessiin, että sieltä saadaan sitä prosessia ja sitä eheää pohjaa niin kuin lähtee nyt viemään niin kuin kokonaisvaltaisemmin läpi. Meillä on, niin kuin, on niitä yksittäisiä just näitä, että meillä esimerkiksi kans tekninen puoli, sen puolen kaavoituspuoli kuuntelee ja lausuntopyyntöjä tulee nuorisovaltuustoon. Että on tavallaan tämmöisiä niin kuin erinäisiä juttuja. Että nyt tavallaan se, että tällainen entisenä osallisuuskoordinaattorina haaveilen siitä, että meillä olisi tämmöinen Kokkolan jonkunlainen lasten ja nuorten osallisuuspolu tai kartta tai joku, mikä avaa nämä kaikki. Et jos mulle, niin kuin meidän LAPE-seminaarissa oli uusi tieto se, että meillä on tämmöinen NAPERO-valtuustot varhaiskasvatuksessa, niin tuli semmoinen olo, että neuvostot, joo, että mun olisi pitänyt tietää tämä jotenkin. Et mikä se kaikki jo olemassa oleva on niin kuin osallisuudessa ja siinä työskennellä. Tavallaan sen kartoittaminen ensiksi siihen pohjalle niin olisi niin kuin se, mikä ehkä pitäisi olla ekana. Joo, eli semmoinen vähän niin kuin eri ikäluokkia, niin kuin sä puhut polusta, niin jotenkin tämä kuulostaa kyllä tutulta ajatukselta tämä polku. Jostakin olen kuullut. Entäs muuta? Sä puhut johtoryhmästä. Mikä johtoryhmä siinä on keskeisesti? No siis ihan kaupungin johtoryhmä, jossa istuvat virkamiehet, niin kaikki toimialat. Et sitten nyt tietenkin, miten meidän sote-puolen soiten kanssa, niin tavallaan tuossa Lahden kohdalla mietin sitä, että tällä hetkellä, että miten kehitetään ja avataan niin kuin yhteinen hyvinvointijohtaminen, että nyt ettei tässä kaksi organisaatiota eriydy ja sehän se pelko on, että nyt se semmoinen hyvinvointijohtaminen karkaa vaan sinne sote-puolelle, että miten ja Kokkolan osalta niin kuin se, että kuka meillä vastaa niin kuin nuoriso- ja perhepolitiikasta, ei ole mitään niin kuin semmoista selkeät henkilöä, että meillä on toimiala tekninen ja sivistys ja että kyllä tässä on tosi paljon kysymyksiä ja semmoisia ehkä huolenaiheitakin varmaan jokaisella kunnalla luulisin. Joo. Joo, eli sitten tuossa oli kanssa, että sä sanoit, että teillä on erilaisia yhteyksiä, mutta niitä pitäisi vahvistaa, niin kuin jotenkin näin ymmärsin. Niin, ne on yksittäisiä. Yksittäisiä langanpäitä niin kuin on, mutta se, että miten ne langanpäät nyt vetään yhteen, me ollaan samassa lankakerässä ylipäätänsä. Mm-hmm. Että tavallaan semmoinen yhteinen pohja siihen, että miten nämä yksittäiset asiat toimii sen yhteisen kokonaisuuden ja tavoitteen eteen, ja joka olisi siellä ihan strategiassa asti, niin tämä on nyt ehkä se, että on kehitetty yksittäisiä juttuja, mutta sitä ei ole tehty niin kuin kokonaiskuva mielessä, niin se on ehkä se haaste tällä hetkellä. No jos sen kaupungin johtoryhmän mielikuvitus pitäisi vangita tälle
asialle, niin, jonka olette nimenneet, se olisi ainakin yksi tärkeä, joka varmaan punoo näitä yhteen, niin miten se voisi tapahtua? Niin, että miten se myydään? Niin. Niin samaa mieltä tässäkin, että joo, on tiistai aamuna menossa sinne kaupungin johtoryhmään ja ehkä se, että mietin, että mitä termejä ensinnäkin käyttää, just että mistä näkökulmasta asiat esittää jossakin tämmöisessä, kyllä mä lähtisin siitä, että mennään jopa niinkin kauaksi, kun puhutaan niin kuin kaupungin vetovoimaisuuden kriittisistä menestystekijöistä ja siellä nimenomaan niin kuin lapsi ja perheiden hyvinvoinnista ja siitä jaetusta hyvinvointijohtamisesta nyt sitten niin kuin meidän sote-organisaation kanssa. Et se on ehkä se, millä niinku ruvettaisiin sen johtoryhmän kanssa keskustelemaan ja avaamaan, että mitä se niinku nyt sitten tarkoittaa. Mä heitän pallon kanssa kaikille täällä, että tässähän haetaan ideoita, miten siinä tilanteessa, missä itse kukin on, niin että miten niitä avauksia voisi vahvistaa, että saatte heittää ideoita ja kommentteja vielä lisää. Onko teillä muilla tähän, miten se siellä Kokkolassa etenee? Tämmöisestä vielä vähän sieltä täältä, niin millä tämä pohja niin kuin vahvistus tai kytkeytyminen vahvistus? Sinne agentille tulee, on tulossa puheenvuoro. Mä oon vaan töissä. Niin, no, sulla... niin, mutta haluatko se sanoa? Siis nyt mulla meni vähän kysymys ohi, että... Niin tämä, että miten, niin kuin kaikilta muutakin kysyn, että miten tämä nyt jatkuu siitä ja saattaisi vahvistettua nyt näitä, niin kuin sanotaan, langanpätkiä tai jotenkin näin, että mitkä olisi ne sun näkökulmat tai visiot eteenpäin? No ihan niin kuin Katja sanoi, että tosiaan nyt sinne johtoryhmään ollaan menossa. Lähden hänen mukaansa, en laita yksin sinne ja tosiaan käydään niitä keskusteluja ja sitten tosiaan ihan yhtä lailla sen meidän sote-organisaation kanssa, että mietittiin just tätä jaettua hyvinvointijohtajuutta, että on kunnassa se vastinpari sitten tälle sote-kuntayhtymälle, että niin kuin on jaettu ne tehtävät, että ei voi vaan ajatella, että se on jomman kumman organisaation tehtävä tai että toiset tekee. Ja tosiaan sitten samalla tavalla, kun mä nyt jotenkin edustan tätä koko maakuntaa, enkä vain Kokkolan näkökulmaa, niin on jo osaan kunnista sovittu ja yhteyttä otettu, että mennään sitten tosiaan johtoryhmätasolle keskustelemaan ja tekemään niitä avauksia ja katsotaan sitten, että miten se jatkuu se yhteistyö ja se arvokeskustelu. Se toki ei tule sillä yhdellä tapaamisella valmiiksi, mutta että se on semmoinen, mistä nyt ollaan ajateltu, että me lähdetään liikkeelle. Joo, mutta vähän niin kuin kutsuisin yleisöä nyt mukaan tähän kommentoimaan, että miltä tämä Kokkola nyt kuulostaa, minkälaisia, miten te, jos te olisitte he, niin menisitte sinne tiistai ja siitä eteenpäin sitten siellä, tulee neuvoa. No niin. Joo. Raija Rykivinen edelleen. Mä menisin aika iholle siellä, eli ottaisin selvää siitä, että miten ne lapset voi, mikä se tilanne siellä, mikä onkaan se kunta tai kaupunki, johon on menossa. Ja se vakuuttelu ja motivaatio saattaisi löytyä sieltä. Onko teillä muilla jotain? Ole hyvä. Niin. Mä päästäisin Katja irti. Haluatko Johan? Sä oot vähän sen näköinen, että niin kuin otan kuvan.
kun puhutaan tästä ennakkovaikutusten arvioinnista, niin tuli esiin teidänkin puheenvuorossa tämä seuranta, että tietenkin sitä pitäisi sitten myös sitä kehitystä seurata, että mihin se oikeasti menee. Ja me ollaan ainakin meidän kaupungissa huomattu, kun ollaan tätä seurantaa nyt 8 vuotta eri tämmöisistä, niin kuin, ei pelkästään lapsivaikutusten, vaan tämmöisen niin kuin kestävän kaupunkiympäristön näkökulmasta, niin ne kannattaa ne mittarit valita sillä lailla, että te saatte niihin jotakin dataa, että kun ne on usein aika laadullisia ne asiat, mitä haluttaisiin seurata, mutta sitten se data on jotakin numeerista, niin se on aika vaikeaa se hyvien mittareiden löytäminen, että siinä kannattaa sitten kyllä sparrata muita kaupunkeja ja muita kuntia ja katsoa malleja, että mistä niitä löytyy ja että se on helposti saatavaa se data, että teille ei tule ylivoimasta hommaa siitä. Me nyt esimerkiksi tehtiin niin pöhkösimppeli ratkaisu, että kun tuli tämä lapsiystävällinen kaupunki strateginen tavoite, niin me ruvetaan maankäytön puolesta ja niin kuin kaavoituksen puolesta seuraamaan sitä kehitystä ihan sillä, että minkälaiseksi lasten koulumatkat kehittyy. Se data me saadaan järjestelmästä irti. Se ei kerro koko totuutta, mutta se on aika hyvin kuvaava kuitenkin, niin että pystyykö lapset liikkumaan itsenäisesti kouluun vai ei, ja liikkuuko ne itsenäisesti kouluun vai ei, niin me otettiin se mittariksi. Näin yksinkertainen juttu. Joo, entäs muita kommentteja vielä? Joo. Mua kiinnostaa se, että miten te viette sitä sinne maakuntaan. Varmasti tämä aika riittää Kokkolan kohdalla. Teillä on kuitenkin aika hyvät rakenteet siellä kunnossa. Kaupungissa tiedän sen, mutta niin sitten niiden maakuntien osalta. Niin, mitkä teidän planit on? Niin. No nyt kun tosiaan ensimmäinen päivä on aloittanut tässä hommassa, niin ei vielä tällä hetkellä selvittää se, että no, ylipäätänsä mitä siellä ajatellaan. Ja onko siellä jotain ajatusta jo olemassa, että tutustuu näihin kuntiin ja niin mihin he on valmiita ja mihin he on kiinnostuneita. Et varmaan vähintään mitä voi lähteä, niin on tavallaan se lapsen oikeuksien tiedottaminen ja tavallaan niiden käsittely, onko huomioitu jo ennestään jotenkin, ja jos ei ole, niin sitten sen keskustelun herättäminen ja maakunnallisesti varmasti sitten niinku tämmöiset yhteiset niinku keskustelutilaisuudet ja foorumit sun muut, että jos miettii tätä lapsivaikutusten arviointia, niin ymmärtääkseni Kokkola on ainoa, kuka on niinku tehnyt niitä. Että sitten varmaan se, että onko sillä semmoinen tilanne päällä jossakin kunnassa, jossa se olisi hyvin aiheellinen, ja olisiko sillä valmiutta niinku lähteä sitten tekemään sitä ja miten. Et kyllä tässä, niinku, sanotaanko näin, että näitä päiviä kun tulee lisää, niin olisi hyvä ottaa sitten sieltä maakunnistakin mukaan. Niinku. Nyt sain tästä tämän velimatin mukaan, että katsotaanko sitten on seuraavalla kertaa mukana. Joo. Onko teillä muuten tietoa, että jossain kannuksessa ei ole tehty? Ei meillä ole mitään tietoa, me ollaan vaan Kokkolassa. No niin, joo. Tässä sieltä Lahdesta ehdotettiin, että silloin kun sä menet sinne, te menette sinne tiistaina, niin teillä on jotain dataa, että miten lapset ja nuoret voi. Onko teillä, ja onko se hyvä idea? Yhdistettynä siihen, että mikä on Kokkolan seudun elinvoimaisuus tulevina vuosina, niin minkälaisia ajatuksia se herätti? No toi oli musta hyviä ideoita just tosta, että kyllähän niin kuin aina päättäjätaholle kannattaa, ei voi koskaan varmaan liiaksi kertoa, että onko heille tämän hetkestä faktaa tai tietopohjaa siitä, että mikä on se lasten ja nuorten hyvinvointi siellä omassa kaupungissa. Että se on varmaan ehkä hyvä kerrata siinä niin kuin lähtökohtaisesti, mutta mutta että se, että miten nämä kaikki yhdistyy toisiinsa, että tällä hetkellä kun esittelee näitä sisältöjä, että siellä on niin kuin lapsiystävällinen kuntamalli ja sitten siellä on lapsivaikutusten arviointi, niin varmaan se, että miten nämä niin kuin tämmöisenä prosessimaisena siihen päätöksentekoon saadaan sisältymään ja kuvaamaan, että miten tavallaan päätöksentekojärjestelmässä se prosessimaisesti toimii ja huomioidaan, niin se on ehkä semmoinen, koska sitä tehdään jo, mutta ehkä se keskustelu siitä, että mitä tehdään jo,
ja mitä sille on sitten niinku tehtävissä, niinku että kehitetään eteenpäin. Et pelko on ehkä siinä se, kun menee tuonne virkamiestasolle, että ne ajattelee just, että onko tämä nyt taas jotain ihan uutta ja paljonko tähän nyt pitää käyttää aikaa. Et kyllä se niinku on semmoista myyntiä siinä, että hei, että tätä tehdään jo, mutta olisiko syytä niinku tuoda enemmän esille ja avata ja sitten miettiä, miten sitä kehitetään. Mikä olisi semmoinen tulos, johon sä olisit tyytyväinen? Ja voi ei, mä oon suuruuden hullu, multa ei kannata kysyä tuota. Sanotaanko nyt se, että tässä on tosi vähän aikaa. Mä oon siitä ehkä eniten huolissani, niin kuin moni muukin, että tämä ja ensi vuosi, että tämähän on alkusoitto niin kuin sille muutokselle ja sille kehittämistyölle. Että ehkä se, että saadaan selkeä yhteinen visio siitä, että mitä lähdetään tekemään ja sitoudutaan siihen, jotta se työ jatkuu niin kuin tämän LAPE-hankkeen jälkeen. Selvä, kiitoksia. Joo, olisiko meillä nyt jotain muita kommentteja, mitkä tulisi mieleen tässä yhteydessä? No niin, siellä. No niin. Kiitos. Mä oon Mirja Antila Satakunnasta ja kotoisin Keski-Pohjanmaalta, niin pakko ihan jakaa teidän ajatuksia, eli kyllä siellä lapsiystävällisiä kuntia varmaan voisi kuvitella on. Siellä on äärimmäisen runsas lapsisia perheitä ja semmoista elinvoimaa paljon. Mutta itse asiassa tämä ajatus, mitä halusin kertoa, niin se, että te puhuitte kovin siitä kaupungin johtoryhmästä ja sen roolista. Eli nyt kun tehdään strategiaa, niin tietenkin virkamiehillä on tietynlainen rooli, mutta ei se ole kuitenkaan se ainut. Eli nyt miten se strategia rakentuu, ketä kaikkia siinä on mukana, ketkä on niin kuin tuottamassa sitä sisältöä, niin sitä ehkä kannattaisi miettiä. Että nämä arvot, mitä täällä Jyväskylän edustaja toi esille, niin että ne arvot niin kuin rakentuisi siihen laajempaan ajatteluun ja sitä kautta tulisi se sitoutuminen. Niin kuin pitkällä aikavälillä. Eli tätä tietenkin virkamiehet voi edistää, mutta he eivät yksin pysty sitä tekemään. Tässä näin. Kiitos. Niin, eli siis tarjotaan niin kuin tämmöisiä toimijoita tai siihen toteuttamaan tätä arvopohjaa. Ja, joo. No niin, selvä. Joo. Joo, mä voisin tuohon vastata, mutta tai siis se, että tosiaan kaupunginhallitushan meillä on tätä jo käsitellyt, mutta sitten tavallaan se, että kuinka me saadaan luottamushenkilöt, tavallaan se koko organisaatiotason päättäjäjärjestelmä, niin meillä on siis olemassa tämmöinen rakenne, että meillä on jo niin kuin toimiva nuorisovaltuusto, oppilaskuntaverkosto ja nuorta päättäjät kohtaaminen. Ja justiin se, että kun niistä arvoista keskustellaan, niin se keskustelu tehdään yhdessä lasten ja nuorten kanssa. Ei vaan niin, että aikuiset keskustelee keskenään. Että se on niin kuin se lähtökohta, mistä sit ihan varmasti siinä kohti, kun lähdetään liikkeelle, niin näin tehdään. Koska kaikista isoin työ tässä kuitenkin siinä vaiheessa, kun toimintakulttuuria muutetaan, on asennetyö. Et jotain täytyy tapahtua niin kuin täällä, että tapahtuu sit siinä konkreettisesti tekemisessä. Ja kyllä se tapahtuu niin aikuisilla, että he kohtaavat ja tekevät oikeasti lasten ja nuorten kanssa ja tuottavat sitä tietoa ja päättävät niitä, että mitkä nämä arvot tässä on ja mitkä on tärkeitä asioita, että ei sitä tehdä niin kuin vaan aikuisten kesken. Ja osallisuushan tässä kuitenkin on se ydin, niin silloin tehdään yhdessä. Joo, oliko muita kommentteja tähän vedetykseen? Tuossa vain huomasin itse alkavani miettimään, että mitenköhän sitä niin kuin jonkun verran ollut psykologina, kun on koulutus psykologina, niin aina, että miten se ihminen muuttuu tai kehittyy. Kehittyykö se siis sillä tavalla, että se alkaa ajattelemaan toisella tavalla tai todennäköisesti kehittyy? Mutta miten se ajattelu alkaa muuttumaan? Eikö se ole aika pointti, että meneekö se jonkun tekemisen kautta vai sitten tämmöisen valistustyön kautta vai sekä että vai onko se näitä jotakin niin kuin monenlaisia, siis useammanlaisia kanavia, tapoja viedä sitä yhtäaikaisesti kenties eteenpäin?
tämmöistä tuli vaan mieleen. Joo, mutta sieltä olen sitten. Joo, tervehdys. Mä oon Johanna Laaja Suomen Unicefilta ja tässä vaan mietin, että tässä on vähän alkanut piirtyä ehkä semmoinen kaksi niin kuin tulokulmaa tähän asiaan, että semmoinen että osana ennakkovaikutusten arviointiperhettä tavallaan, että meillä on niin kuin se, että okei, me tehdään ympäristövaikutusten ennakkoarviointia, me tehdään talousvaikutusten ennakkoarviointia ja sitten tässä tulee myös se lapsivaikutusten arviointi osana tätä juttua ja kun opitaan se, niin se on ehkä helppo alkaa tehdä sitä. Ja sitten toisaalta tuli tämä, mitä tosi upeasti Lahtikin sanottiin, että tavallaan meillä on se niin kuin ymmärrys siitä, että meidän täytyy edistää lapsen oikeuksia, me halutaan edistää niitä, me etsitään niin kuin tavallaan niitä tapoja tehdä sitä, että mitä se oikeasti siellä kuntakontekstissa tarkoittaa, että me toimeenpannaan lapsen oikeuksia. Niin silloin sitten tulee tavallaan vastaukseksi silloin tämä, että hei, lapsivaikutusten arviointi on se tapa, jolla sitä pystytään tehdä ja lapsen etua ajaa. Niin se on ehkä kuitenkin sellainen pitkäkestoisempaa muutosta ja just tämmöistä oikeaa asennemuutosta aikaansaava tapa. Ja hienoa, että olette tulossa mukaan lapsiystävälliseksi kunnaksi, niin siellä just tavallaan sitä pohjaa rakennetaan. Joo, kiitoksia. Ja. Mulla tulee semmoinen ajatus tässä mieleen, että just tämän tämmöisen haasteen edessä, että millä tavalla myydään. Niin joka tulee kaikissa näissä muutoksissa ja jonkun asian edistämisessä eteen. Mä oon omalla urallani aika usein yrittänyt luoda semmoisia tilanteita, jossa niille, joiden pitäisi nyt ajatella tai päättää tai tehdä toisin, niin niille tulee jollakin tavalla sillä tavalla elävästi ja havainnollisesti niin kuin se, että mistä tässä nyt oikein puhutaan. Että mitä tämä niin kuin on. Meillä on tuossa edellisessä Puimalassa esimerkiksi oli tässä nuoria, jotka puhuu siitä, mitä tämä on nuorille. Niin se on niin kun, sehän on yksi konsti niin kun tuoda se asia, josta puhutaan myöskin vaikkapa niin, että ne päättäjät, oli ne virkamiehiä tai poliitikkoja tai muita toimijoita, niin että he niin kun saa sellaisen niin kun elämyksellisen kokemuksen siitä, että ei vaan puhuta jossakin kabinetissa näistä asioista, vaan että siinä on nuoria tai lapsia, sitähän se tavoittelee tuo videokin, joka on, että lapset ainakin vilahti tässä päivässä, että näistä on niin kuin kysymys. Ja että voiko sitä prosessia, joka on nyt edessä vaikkapa johtoryhmällä ja valtuustolla ja näin edelleen, niin kuin sijoittaa siihen jotain tämmöistä, miksikö mä sitä sanoisin, elävöittävää aineesta, joka tuo siihen sen haasteen ja sen asennemuutoksen tarpeen niin kuin yhdeltä osaltaan. Ja sitten toinen, minkä mä oon huomannut, että se voi olla tosi hyödyllinen, vähän semmoisestaan tässä päivässäkin on kysymys, että ne joilla on niin kuin kokemuksia, miten tätä voi viedä kunnassa eteenpäin, tulee kertomaan siitä sinne kuntaan. Että Kokkola kutsuu jonkun joukkueen niin kuin jostakin, niin kuin, jossa on poliittista näkökulmaa, virkamiesnäkökulmaa, perhenäkökulmaa, ties mitä teknisen puolen näkökulmaa, että meillä tätä on tehty tällä viisiin, että ei me nyt ole kaikkia ratkaistu, mutta me on jotain saatu ratkaistua. Että se elävöityy siis tällä tavalla, niin että sä et joudu kaikkea sitä selittämään, vaan ne selittää sun puolesta sen. No, mitä sä tästä ajattelet? Joo, no sen verran, että mä olen vähän niin kuin, on vahvistettu kutsu, mutta kutsunut itseni jo Lahteen. Onneksi Suvi vahvisti sen, että saan osallistua, kiitos. Ja Hämeenlinnaankin olen menossa käymään tässä. Ja elikkä lähestyn näin, että ensiksi
ensiksi tulen käymään teillä kylässä ja tietenkin sitten esitän kutsun takaisin, että tota niin saadaan niin kuin niiltä, ketkä on jo tehnyt ja on jo pidemmällä, niin tosiaan en aio itse kertoa niin kuin kaikkea ja osata kaikkea, se on mahdotonta. Ja sitten tuohon itse niin kuin lasten ja nuorten niin kuin osallisuuteen, niin ihan semmoinen ajatus, että ainakin nyt alkaen lähden siitä, että tota niin, niin tähän tota, tähän hankeosa-alueeseen niin tulee tämmöisiä ihan asiantuntijanuoria, jotka tulee siis myös varmasti liikkumaan mukana ihan näissä valtakunnallisissa päivissäkin. Eli mulla on ollut osallisuuskoordinaattorina aina semmoinen tapa, että nuoret on mukana siellä, missä minäkin, ja nuoret on kouluttamassa. Sitten, että saadaanko asiantuntijalapsiakin vielä. Tavallaan semmoisia, jotka on siinä ihan mukana siinä, koska minäkin olen aikuinen ja minäkin tulen sokeaksi asioille. Niin täytyy olla niin kuin itse lapset ja nuoret mullekin siinä vieressä sanomassa, että jos joku kuulostaa hullulta tai tyhmältä, että Katja herää, nyt menet vikaan. No, vähän niin kuin roomalaisessa kulkueessa se kuiskas, että muista, että olet kuolevainen. Muista tämä näkökulma. Jep. Joo, mutta tässä kahvet ilmeisesti lähestyy. Mutta minusta oli tämä mielenkiintoinen tämä keskustelu, että tämä etenee niin kuin sillä tavalla sen niin kuin vaikuttamiskeinojen ja menetelmien rikastamiseen. Jotenkin mä näin niin kuin ajattelin, että mä kokoisin tuossa, että jotenkin näin, että pitää olla elämyksiä, käytännön kokemuksia, sitten on valistusta ja sitten pitää tarjota tekemisen mahdollisuuksia. Siinä on ainakin 4 nyt kanavaa. Hän on yhtäkkiä yleistettynä. Eli tuliko eväitä? Tuli eväitä ja sitten se, että tosiaan on näitä muita kuntia, kyllä, sitä jakamista, että kyllä, ketkä on jo tehnyt kyllä, ja mitä on tehnyt ja ideoiden pallottelua. Ja, joo, ja se voidaan se vielä tärkeä lisätä tämmöinen verkostoituminen, kun se on. Niin. Joo, että otetaan se haltuun se osaaminen, mikä on olemassa. Joo. Joo, olisiko vielä lyhyt kommentti jollakin? No ei, sen sitten muuta tehdä, kun lähdetään kahville ja katsotaan sitten, miten edetään sen jälkeen. Tässä on ollut hyvin paljon niitä aineksia varmasti, mitä me kahvinkin jälkeen sitten siitä voidaan jatkaa. No niin, kiitokset toiselle lämpärille, kiitoksia. Ja tasaan 3:00 jatketaan.